No niin, tervetuloa seuraamaan tätä mun taiteellista projektia sitten tähän väliin. Katsellaan, muistanko mä miten tämä ohjelma edes toimii. Keisi veli on ainakin näköjään käytössä. Missä se tässä oli? Tuossa on koko. Krita-ohjelman nimi. Minkälainen sivelin tässä nyt kannattis olla? Ei aamusta kohta jotain taas säveltää kasaan. Tullut noita videoita käytettyä näissä itse videoiden sisällä nyt vähän aikaa. Tää on vaan hiirellä aika hankala, kun tää mun hiiri on aika huono. Mä joutun sitten ottaa lähemmäs tuota, missä se on. Tuossa. No niin. Näitä pikaneppäimiä jossain vaiheessa. Joo, mä tein tuohon tommosen pohjan valmiiksi, niin helpottaa vähän tätä tekemistä, kun tietää mihin näitä rajoja pystyy vetämään. Pitäisikö tää video taas tolle laittaa jotain rauhallista pianomusiikkia tai jotain vastaavaa. Ehkä. No, pitää katella sitä sitten siinä vaiheessa, kun alkaa leikkaa tätä kasaa. Että mitä sitä keksii. Varmaan jotain kreatiivista. Kommonsialaista materiaalia. Ei tuu sitten sanomista. Ei oo oikein aikaa niinkö ite alkaa säveltelee mitään näihin videoihin silleen. Jos sen sitten erikseen ala tekee jotain semmoista videoa. En nyt mene lupailemaan mitään. On tää kyllä aika hiasta hommaa tää. Se varmaan parempi opetella jotain semmoista piirustuspöytää käyttää, mitä näihin tietokoneisiin saa. Ei vaan toi rahaa oikein riitä kaikkeen. Tuossa nyttenkin pitäis hommata kovaa levyä, varmaan uutta pleikkaa ja todennäköisesti vielä tälle tietokoneelle, että saattaa tallennustilaa vähän enemmän. Mihin kaikin näköistä materiaalia saa sitten talteessa. Ei tähänkään sitten nopeampaa tapaa niin kuin tehdä tätä. Sitten tietysti toinen vaihtoehto, jos mulla oli vissiin valmiina se, missä on ne mustat rajat, niin ei tarvitsisi näitä kävellä läpi
No, pitää oikoa sen verran, jos tää alkaa menee vähän liian hitaaksi. Nopeutetaan vähän tää prosessia sitten. Se taitaa loppua, niin pitää ne jätäajat, jos mä alan tätä tälleen tekemään. Mä laitan tuon tallennuksen tauolle ja jatketaan sitten sillä toisella kuvalla. Jaahas, hommat jatkuu ja nyt mä vaan keksin, miten mä verittelin tää hommaa teille vissiin. Eikö oo mukaan paint-pakettia? Tää peli on tullut joskus vissiin pelailtua. Jaha. Testissä mikä oikeesti tää. Ei tää nyt näin vaikeeta pitäis. Yks värin tekeminen kun... Leijeri vois tehdä tuohon toisen. Punaista ei voi olla siihen enää. Paitsi jos tekee tummempaa se pelkää. Ehkä tuu. Mm.
se vähän niinku keltainen tämä kuva. Toivottavasti mä muistan, että nämä värit on hyvin. Jaa, vihreitä pitäisi löytää jostain. Tässä toimii paremmin tälle. Tämä sävy. Nää vois ainakin olla tumma. Sitten vissiin vähän vaaleampi vihreä tuo. Tulee vaihtelua näihin sävyihin. Tässä pipetti jossain. Pitäis katsoa toi ruskea, jos tän on kengät sais tehtyä tuohon. Olisiko tuo ollu jo... ehkä vähän liian tumma. Jotain tähän tehdään. Sitten vähän hetkinen. Kumpi vaaleampi vai tuo? Tehdään näin. Ei näin nyt välttämättä ihan oikein millään välillä, mutta koitetaan nyt tehdä jonkunnäköinen. Voi tuossa ois kans. Tämmöset pitäis käydä. Ai tuolla on toi kilpis.
vittu keskityt, että se höpisä samalla vähän kaiken näköistä. Tuo on just sitä omaa nuoruutta, kun nää marjat tuli sen 8-bittisen Nintendo-aikaan. Tästä sinistä se oli se jästä. Olisiko joku hetki väliäkin vaan jostain tuosta suuntaan. Mä koitan nopeasti väritellä tänne. Silmät pitäis olla vähän kuin vaalea. Mikäli näiden nyt oli samaa väliset silmät näin veljeksille. No sitten pitäis taas punaisia kieli pitäis saada. Alkaahan tää vähitellen muodostua tää kuva ja jokseenkin. Tuonne jää kans. Oho, ja koko ajan löytää jotain. Mitä pitää korjata? Oi, se ei oo niin. Yksi kertaista aina nämä hommat tuota. Kaiken näköistä taiteellista projektia ja videoa pitäisi vääntää. Ja nykyään kun ei oikein mikään enää riitä tuota. Tämä sisällön tuottajia on vähän enemmänkin sitten tässä maailmassa. Varsinkin tämä YouTube-paikka on. Niin ihmisillä on vähän varaa valita. Tai enemmän mitä ennen on. Eipä siihen oikein ei jaata oikein valittaa. Pitää vaan koittaa jotain omaa juttua tehdä. Tees jotenkin sitä aikaa kuluteltua tätä, niin mukaamasi jokin järkevää suuntaisi. Näyttäisikö toisen tetsyn? Olisiko pitänyt olla vielä vähän vaaleampi? Tähti on veritetty, tai tähdet. Lippalakit on veritetty, iho on tehty, kieli. Vaatteet, kengät. Puuttuuko tästä jotain?
oikeastaan muuta kuin tuo jaamerkki tuossa. Milläs välillä? No koitetaan käyttää samoja sävyjä mitä tähänkin mennessä. Olisi joku järki tässä. Seuraava vaihe olisi alkaa tekemään tuohon jonkunnäköistä tausta, eli taas leijeri. No niin, nyt on värit korjaltu ja tarkistettu internetistä. Ihminen kun on oirehtyväinen Niin ja mulla meni vähän aikaa verkkäteen, että mä saan tuohon nää leijerit oikeanlainen. Piti vielä kuvankäsittelyohjelmaa vielä vaihtaa tähän väliin. Mutta niin aletaan sinistä, eli taivasta tuohon tekemään erilaisilla syveltimillä. Näin tähän väliin, tai väliin. Katellaas mitä täältä löytyy. Tuossa olisi joku ton näköinen. Pitäisikö olla isompi? Mä vois vähän tasävyä vielä muuttaa tuosta. Olisiko hetki niin tummempaa vai vaaleampaa? Ja sitten kisensi vähän. Koittaa saa siitä sen, vähän sen näköisen tästä taustasta, että siinä on vähän kaiken näköistä variaatiota. Se pitäisi olla varmaan vielä vähän tummempi. Tuossa on hyvä kohta. Ei ehkä tuo sävy ihan mene kohdalle. No, saa kelevata semmosen. Mitäs muuta täältä löytyy? Ei, tuo nyt ei oo ehkä ihan hyvä. Pikkusen tässä vielä on ollut vaaleampi. Mikä varmaan? Onko tämä siveltimme koko ajan?
se on nyt sitten näitä kaiken näköistä taiteellista. Joo, tämä ei ole aina ihan niin yksinkertaista kuin kaikkia projekteja vääntää, kun näyttää olevan ihmisillä vähän valinnanvaraa. Näitä sisällötuottajia on aika monta tällä YouTubessa kanssa. Kaiken näköistä hienoa taiteellista projekteja pitäisi saada aikaan. Yksinkertaista nämä hommat. Se näyttäisi suht hyvältä sitten. Tänään vähän vastustanut tämän videon tekemisen, koska ne siihen malliin. Saapa nähdä, mitä tästä tulee aikaan. Tai saanko mitään aikaan. Pitäisikö kokeilla tuota... Tulee se spraypullo jossain. Onko nyt löytää oikeanlaisen kuvion, mitä käyttää tuolla? Joo, saa pikelevätä mulle ainakin. Nyt se ei voisi koittaa jotain.
ehkä nurmikkoa tai jotain semmoista tehdä tuohon alas. Tykkään miten tuo näyttää koitettaa tuota. Tai ensin tuosta tuo. Mikäs näistä nyt sitten olisi hyvä tehdä? Samat tai tämmöitä. Sitten jos ottais tästä vähän tummemman sävyn, niin me erottais paremmin. Vihreät toisista. Okei, hyvältä. No ei se mitään, pääsee käyttää vähän luovuutta tässä vaihteeksi tuo. Tässä muuta tähän voisi keksiä. Jollain näillä suotimilla tehtyä tai jotain vääristyksiä. En tiedä näkeen.
ihan toivossa. Tärkeä. No, koetettu tehdä sitten vähän yksinkertaisemmin. Tässä voi olla muuta valkoa. Tässä ei nyt yhtään putkelta. Vähän lähemmäs. Jollain kuviolla okei, heti tulee ihan erinäköinen efekti siihen. Kummosimpia tuota sydämiä mitä käyttäisi. Sä sitten niitäkin jokseenkin niinku nopeita tehtyä ja sielläkin voi. Ehkä mä en siihen sitten käytä tuommoista. Tietysti tälleen voisi koittaa tuota. Valitteen siitä tuo alue. Olis paljon tää pystyy pikselemään. Se niinku näyttää jotenkin.
vaikka semmonen. Siinä ja... Sitten vielä joku... Vaikka puu sais tehtyä tai jotain. Se on, että minkälaista kuviota te sen nyt... Pystyisikö vähän niinkö käyttää? Papi mulle jotenkuten. Vielä vois vähän yrittää istua, että saisi paremmaksi. Tästä tulee tuhrin tätä työkalua. Siitä tuli semmonen, että... No niin, ja sitten tähän loppuun se itse kuva tuota, niin esikatseluna ennen lopputekstejä, niin tästä lähtee.